Jedan. Yksi. Osobe. Henkilöitä. Ja. Minä. Ja i ti. Minä ja sinä. Nas dvoje. Me molemmat. On. Hän. On i ona. Hän ja hän. Njih dvoje. He molemmat. Muškarac. Mies. Žena. Nainen. Dijete. Lapsi. Jedna obitelj. Perhe. Moja obitelj. Minun perheeni. Moja obitelj je ovdje. Minun perheeni on täällä. Ja sam ovdje. Minä olen täällä. Ti si ovdje. Sinä olet täällä. On je ovdje i ona je ovdje. Hän on täällä ja hän on täällä. Mi smo ovdje. Me olemme täällä. Vi ste ovdje. Te olette täällä. Oni su svi ovdje. He ovat kaikki täällä.